Tässä tulosruutu, hyvää maanantai-iltaa. Suomen MM-joukkueen kotiinpaluu Göteborgista eteni tutun kaavan mukaan Helsinki-Vantaan lentokentällä. Vastaanotto ei tosin ollut mikään yleisömenestys. Paikalla oli lähinnä Urheiluliiton omaa porukkaa sekä tietysti joukkueen kotiväkeä. Yleisurheilijoiden kotiinpalujuhla jäi kauaksi jääkiekon MM-huumasta. Paikalla oli vain kourallinen penkkiurheilijoita, vaikka Suomen menestys MM-areenalla oli odotettua parempi. Mönkään mennyt keihäsfinaali oli tietysti kaikkien mielessä, mutta Valentin Konosen, Mika Halvarin ja Mikaela Inberin astellessa toimittajamereen keihäsmiehet saivat seurailla tervetuliaispuhetta rauhassa taka-alalla. 3 mitalia, 6 pistesijaa ja vertailussa maiden välillä 12 sijaa. Se on hieno tulos, josta voimme kaikki olla ylpeitä. Opetusministeriön ja Urheiluliiton järjestämä tilaisuus kulki protokollan mukaan. Ohjelmassa oli kukitusta, seppelöintiä ja mitalikahveja. Urheilijoiden puheenvuoron käytti 50 kävelyn maailmanmestari Valentin Kononen, jonka Vantaan kaupunki palkitsi tonttilahjoituksella. Puheessaan Kononen kiinnitti huomiota urheilijoiden uuteen palkkatukijärjestelmään. Itse haluan vielä kertaalleen kiittää yhteiskuntaa tästä uudesta hienosta tuesta, koska se on aivan välttämätön tämän päivän urheilussa, jossa ei yksinkertaisesti onnistumisen arvokisassa on mahdotonta ilman täyspäiväistä työtä. Kauden tärkeimmät kisat ovat nyt takana ja luulisi, että harjoitusrääkkiin tulisi edes joidenkin urheilijoiden osalta pieni lepsuilujakso. No mulla tulee kyllä heti huomenna lähtöt Zürichiin, että heti tulee kisat nyt, että ei kyllä sitä keihäshettä on pakko miettiä vielä ainakin 2-3 viikkoa. Entäs sen jälkeen? Sitten mulla on ensi viikolla sitten Lintsissä Itävallassa kisat ja sitten tietysti Ruotsi-ottelu ja sitten mä lähden universiaadeihin Japaniin. No mitäs sitten sen jälkeen, kun vihdoin ja viimein keihäs on saatu naulakkoon, niin minkälaisen pienen breikin pidetään? Mitä silloin tapahtuu? Mä en tiedä, mä sanoin just, että olisi ihan kiva, jos olisi hyvä sää mennä niin kuin mökille ja ottaa ihan rennosti ja makaa vaikka laiturilla ja ottaa vähän aurinkoa, että ottaa ihan rennosti vata jotain. Se on soutuvene ja kalastusvehkeet sinne ja jotain lämmintä juotavaa. Saksan Michael Schumacherin ensikauden työnantaja on edelleen arvoitus. Hallitseva F1-mestari vääntää kättä legendaarisen Ferrari-tallin omistajien kanssa sopimuksen yksityiskohdista, joten täksi päiväksi ennakoidun asian julkistaminen siirtyy ainakin keskiviikoksi. Schumacher on ilmoittanut haluavansa tallin ykkösmieheksi, joten Ferrarin nykyinen lippulaiva Gerhard Berger tuskin suostuu jäämään mestarin varjoon. Williams-talli puolestaan ottaa Damon Hillin rinnalle ensi kaudeksi todellisen hurjapään Kanadan Jacques Villeneuven, joka ajaa kovaa vauhtia kohti IndyCar-sarjan mestaruutta. Eilen Ohiossa 24-vuotias Kylmäkalle ajoi kolmanneksi ja johtaa edelleen sarjaa kokonaispisteissä. Mitsubishin kilpatalli hallitsi Aasian Tyynemeren rallisarjaan kuuluvaa Malesian rallia ylivoimaisesti. Talli miehitti kisan 3 kärkisijaa. Ykkönen oli Ruotsin Kenneth Eriksson, Tommi Mäkinen ajoi kakkoseksi ja paikallinen rallitaituri Karmjit Singh kurvaili kolmanneksi. Malesian kisa oli sarjan 6 osakilpailusta 3. Eriksson johtaa kokonaiskilpaa, mutta vain 3 pisteen päässä puuskuttaa Scotti Colin McRae. Mäkinen ajaa 3. Yhdysvaltain Andre Agassi vankisti eilen asemiaan tenniksen maailmanlistan ykkösenä tämän kesän 3. turnausvoitollaan. Cincinnatissa, Ohiossa ATP-turnauksen loppuotteluvastustajana oli maanmies Michael Chang. Keskiläinen helteet eivät vieläkään hellitä. Kentäpinnassa elohopea nousi jälleen kerran huippulukemiin lähes 50 celsiukseen. Chang pisti avaserässä vinhasti hanttiin, mutta lista ykkösen osaaminen oli tällä kertaa liikaa. Erät Agassille luvuin 7-5, 6-2 ja Las Vegasin kasvatinuran 30. turnausvoitto oli selvä reilussa 1,5 tunnissa. Agassiakin ylivoimaisempi oli Itävallan Thomas Muster, joka juoksutti San Marinon avoimen turnauksen loppuottelussa Italian ykkösnimeä Andrea Gaudenzinia erin 6-2, 6-0. Muster pelaa uransa parasta kautta. Itävaltalainen on miesteniksen fyysisesti vahvimpia pelaajia ja se näkyy kyllä otteessa. Gaudenzinilla oli todella vaikeuksia läpi koko ottelun. Suurin päävaiva oli Musterin tappavat ykkössyötöt, jotka veivät itävaltalaisen muun muassa Ranskan avointen mestaruuteen kesän alussa. Kerrottakoon vielä, että Jari Litmanen ja Petri Helin ovat polvivamman takia sivussa keskiviikkoisesta Olympiastadionilla pelattavasta jalkapallon EM-karsintaottelusta Venäjää vastaan. Tällä lailla tänään. Aamulla jatketaan huomenta Suomen merkeissä. Mukavaa loppuiltaa.